Joo, persellysikseen. Elikäs moi vaan kaikille. Mun nimi on Nitro ja nyt mä vähän ajattelin selitellä, että mitä on meneillään tällä hetkellä. No, aloitetaan nyt sitten ihan vaan sillä, että kouluthan on nyt alkanut jo pari viikkoa sitten. Kaikilla kyllä nyt se ikään aloittaakaan. Ja mulla alkoi lukio-opinnot tuolla Kaustisen musiikkilukiossa, musiikkilinjalla, rumpuja siellä soittelen ja kaikkea kivaa. Eli on ollut semmoinen pikkasen kiire, että ei ole jäänyt aikaa sille videoiden kuvaamiselle kautta editoimiselle. Mulla on pari videoa tuossa työn alla kyllä, että mut mä en ole vaan editoida jaksanut, koska tämän suurehkon koulutyön takia on ollut semmoinen pieni väsy, että ei ole vaan editoiminen oikein napannut. Joka tapauksessa tää lukio-opiskelun totuttelu vie jonkun aikaa. Se on niin, siinä on niin suuri ero verrattuna justiinsa yläasteelle, kun silloin sitä kouluhommia ei ollut niin. Ei ollut juurikaan jotain pari tehtävää joka aineelta aina kotiin. Se on siinä paljon. Niin lukion siirtyessä tuleekin joltain äidinkieltä nyt eka tunnilla tulee, että pam, essee, kirjoittakaa. Aiheesta laari laari laa ja sitten psykologialla opettaja antaa tehtävät, että siinä on silleen 3 sivua. Okei, joo. Ei siinä, eiköhän tää pikkuhiljaa ala normalisoitumaan. Yksi juttu kyllä yllätti ekana päivinä tossa, kun matikaopettajan tai matemaattisten aineiden opettajan kuvittelis olevan semmonen niin tylsä ja loppuun kulunut ihminen kuin vaan olla ei voi tai niin poispäin. Mut sitten ekalla matematiikan tunnilla mä jään. Se oli aika nuori mies. Kuulostaa niin tyhmältä, jos mä sanon, että joku on nuori mies. Mä oon ite vasta 16, että no on se nyt vanhempi kuin minä, vanha minun verrattuna, mutta ymmärrätte kyllä. Se sitten esitteli itsensä ekalla matikan tunnilla, että moi, mun nimi on, sanotaan nyt vaikka, että Matti Virtanen, mä pelaan videopelejä, mä kuntoilen. On laite sukeltanut, laskuvarjo hypännyt ja bensihyppykin on tossa tulossa, että joo. No ei on siellä lukiossa kaikki opettajat on sinänsä vähän rennompia ja mukavampia kuin yläasteella. No sen ymmärtääkö? Yläasteella tarvitaan kumminkin niin paljon sitä kurinpitoa. Ja lukiossa sitä ei välttämättä enää niin paljon tarvitse, kun opiskelijat osaa itsekin pitää itsestään sen pikkasen huolta. Mutta ei siinä, se on jees. Semmosta mä tässä on vähän funtsailu, että mä pelaisin, en mä tiedä pelaanko mä tänä iltana vai huomenna sitten sen, kun Ratchet 3:ssa mulla on enää 3 planeettaa jäljellä, että sen vois periaatteessa yhdelle rykäsyllä vetää loppuun ja totta kai paloitella sen sitten moneksi osaksi, mutta joko tänään tai huomenna, joka tapauksessa eka jakso niistä tulee sitten huomenna. Ja no niin, sitten on Ratchet 3 done ja sitten siirtää Ratchet Gladiatoriin. Ja semmonen, että nyt kun mulla tai on mun nyt pitänyt jonkin aikaa jo, kun mulla on nyt tämä uusi kavallio ja kaikki pyörii pikkasen paremmin tuolla koneella, niin pitäis sitä Tomb Raideria aloittaa uudestaan, mut jatkaa. Sitä on 1,5 vuotta kohta, kun mä oon sitä viimeksi pelannut. Pitää sitäkin saada pikkuhiljaa eteenpäin. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Ja mä tiedän, siellä on se yksi, joka tätä videota katsoo, joka kysyi multa muutenkin joka toinen päivä, että onko sillä Nikoliste valmis, onko se jatkella Nikolistetta. Niin kuin siis kesällä kavereiden kanssa pidettiin illalin, niin siitä kuvaili pätkän sieltä ja pätkän täältä, niin mun pitäisi selitoida ne kaikki yhteen samalla lailla kuin silloin jouluna. Niin mä en oo jatkanut sitä. Se on vaiheessa. Ja luultavasti, jos näillä mennään, niin mä jatkan sitä ehkä joskus. Mut hei, se valmistuu kyllä. Ennen pitkää. Pakko sanoa, että aika mahtava sää. Aurinko on paistanut koko ajan ja taivaalla on pilven pilveä. Hyvä tämmösen sanoja, kun tämäkin päivä hakannut sisällä loli. No, en mä tiiä. En mä hirveesti keksi enää tässä mitään, mitä mun pitäisi sanoa, että elämä jatkuu. Pysykää siellä katsomassa. Mitä vittua mä selitän? Okei, jos mä vaan palaan siihen mun tavalliseen outroon.
Elikkä me näemme sitten seuraavan videon parissa, mikä ikinä se lieneekään ja milloin ikinä se tuleekaan. Se on sitten näkemisiin.